vi fiskar. Fiskar till havet och så. Oj, på hälsa. Joo, se on oikein automaatio. No mutta mikä sinä oot? Mikä sinä oot? Mä oon virkeestä kyllä ja tulet mukaan. Voi vapaa vielä. Vapaa. Kyllä, jos ne vapaa. Joo. Oi, kun sä oot lämmin. Oliko on käreissä? Kiva reilua aina. No kun me ei edes tiedetty, me kirjoitti Tenomatkalle, että on viru, kun ei ole kaljaa myytävänä eikä mitään. Ja sitten on ajateltu, että se on Annin laulussa, Ei ollut sun vika, vaan ei kukaan huomannut sanoa, että siellä on. Mekin ajattelin, että vaatii muutaman kaljan mukaan, vaan te ostimme kalja mennä. Missäs tehtiin kalaa? Nyt täytyy vielä saada kiisiä laskuja. Ne on ottanut Arjan kanssa vähän juomaa. Ja selvä. Joo. Eli ne on pitänyt olla kalliita. Mulla oli 104 ja sen mukaan on, mä luulen, että riski on jo laskenut. Lever den av fisk då? Joo, no se oli se, mikä oli 9-8 kertaa vitonen. Det är inte ens bara sitt. Det är inget. että ne on kumminkin niikkana hoitaa. Siitä ei ole omia laittaa. Ei, tuo plenny. Näetköhän siihen? Ei. Ei, no. Vähän vielä pakata tänne. Ei. Joo, järjestä. Mitä kyllä sanotaan? Joo, puhelimesti kaikki. No minä sitten kuitenkin löysin koko rahasumman, niin minä lyön liikkuu sitten kalajaattoreissulle. Joo. Eikö joo? Eihän minä... Siinä on paljon show. Mä en tiedä, jos mä Joo. Allora, questo video per dire, da tutto che Joo, mutta oikeastaan minun pitää eihän minun tarvitse ottaa tuota... tarvitse kiirettää sitä, kun mulla on aikaa ottaa, vaikka haluan ihan rauhoittaa. Saitteko kaikki takit ja muut? välivesi. Ne mistä saat siihen se asa joo. Toi roskin vielä kun me sisälle ne roskin. Sisälle viiä tekee.
Minulla on tavattu. 880 grammi. Tutti insieme. E finalmente. Adesso diamo come lo venuto, ennen kuin lähemmin qualcuno ha preso anche 5, 6, 7 anche, però non è che uno ne ha presi anche di meno. Non è male perché Kannattaako sun mennä suoraan jonkun autoon? il filo non lo tirava, no? Ho detto allora ci vuole soppesare. No niin, älä valita sitten. Cavolo di barca che non è ancorata. Il filo sai che sempre capisci sotto il fondo. Invece Mitä ne otti? non avrei potuto prendere di più con meno peso. Adesso non lo so qua, questi si danno a mangiare. Jouko, hyvä auto. Tää pitäisi saada yksi rouva varmaan nukkumaan. Ahaa. Ei se varmaan täällä päästä saunaan. Raccontare stamattina Vaikka se lupaa mennä saunaan. perché ho sbagliato, io pensavo che era a Marculla, invece no, è a Bercio. Vähän jalkakipiä vaan, ei mitään muuta. Comunque no, dopo me ne